ajatuksia toinen toistaa synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuvaa rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuteen videopari. Tämä video aiheena on, että meikäläisen elokuun ei lähtenyt kovin hyvin käyntiin. No, mitä? Miksi en sitten lähtenyt? No, mä eräsin jossain ennen 5. Kello oli jotain 4 jotain. Niin, kauheeseen pääsärkyyn. Ja sitten rupesi toi vatta polttaa. Mä otin aika monta noinlaista särkylääkettä. Ipusolli ja sitten mä otin 2 noinlaista 600 puroinnasta. Eikä auttanut ollenkaan. No, sitten mä menin vessaan. Että odottamaan hetken, että tulee oksennusta. No, sitten ei tullut mitään oksennusta. Mutta oksennus, makus ja röyhyjä tuli. Niin siitä mä päättelin, että kun tulee taas oksennus tai jotain. Mut sit mä menin keittiöön. Mä epäilin, että se oli migreeni kohtas taas. Niin päätin ottaa migreenin kolmion lääke. No, musta tuntui, että se ei ollut kovin hyvä idea. Vaikka lääkäri sanoisi, että saan ottaa, jos on sellainen olo, että sulla on migreeni tai jotain. Niin se ei ollut hyvä idea. Se ei lähtenyt sillä. Kään pois. Vattakipu tai pääsärky. Odottelin sängyssä ja tuntuisi, että mä kuolen tähän kohtaan. Se oli niin kova tuska se. Iho muuttui ja jääkylmäksi ja ala tärisemään ja sitten mä istuin sängyllä hetken ja tuntui, että nyt tulee ylös. Sitten tulikin sitten ylös. Mä joutuisin menee vessaan oksentamaan. No, pääsärkin kyllä hetken siinä ja yritin vielä pelailla hetken aikaa siinä GTA:na, eikä sekään kovin hyvin mennyt, mutta yhden tehtävä läpäisin, mutta joo, sitten kun mä kuolin tarpeeksi siinä monta kertaa, niin totesin, että ei tää ole mun pelihetki vielä ainakaan. Ja sitten huomasin, että pääsärky rauhoittuu ja pääsärky rauhoittuisi, mutta vattapoltto ei. Mutta mä kokeilin, että saanko mä nukutus nyt uudelleen. Ja mä soin. Ja mä nukkusin aika monta tuntia ja joo. Eli tänään aamulla, aikaisin aamulla, olen oksentanut yhden kerran. Se oli aika nopeakin. Ensimmäisellä kerralla ei tullut bleh ääni, mutta ei tullut mitään. Sitten toisen kerran bleh ääni, niin sitten tuli. Mutta ensimmäisen kerran ei tullut mitään, kun mä tein bleh ääni. Mutta joo, sellainen elokuu lähti käyntiin, että sellainen tämän vuoden elokuu lähti käyntiin, että joo. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa!